Lähdetään viimeistelyyn pitkikselle ennen Kaltoaivin 100 mailista 4 viikon päästä. Nyt on juhannusaatto, kello on 8 illalla ja ollaan lähdössä vetämään Pyhältä Luostolle ja Luostolta takaisin tasan 60 kilsaa. Ei kun vaan kohti Lapin yötöntä yötä. Hyppäähän kyytiin. Täysin idioottimainen tommonen lisälenkki tähän alkuun, mutta koska keli on nätti ja maisemathan nätit, niin mikäs tässä? Nyt on 16 kilsaa takana. Enkiviikko tekninen 4 kilsaa pitkä pätkä. Sitten Luoston päässä on muistaakseni yksi tämmönen kivikkopätkä kans, mutta lyhkäisempi. Mutta alkaa olla maisemat ihan kohillaan. Alkaa tää yötön yö nyt näyttäytymään ihan kauneimmillaan tässä. Kello on 12:30. Ihan voin sanoa, että aika synkkiä hetkiä, vaan mitä hetkiä ollut. Niin hidasta matkantekoa. Todella väsynyt. Alkaa olla tästä menneestä 3 viikosta. Nyt on puoliväli ylitetty. Maali näkyy taas tuolla. Ja enää kuin loppumatka. Kohta Luosta huipulla. Sieltä on hienot maisemat. Joo, Luoston huivulla vihdoin 27 kilsaa kotiin. Kyllä tästä. Kelihan on semmonen viileähkö, että tässä 4 astetta luvata tähän puolen yön aminoille ja tohon aamuyön tunneille. Sai vetää kyllä takkia päälle tässä 10 aikaan. Ja etenkin ei mennä syke enää ihan kauheasti nousta. Huomaa kyllä niin oikeesti, että nyt on mennyt tää blokki sillä tavalla maaliin, että kun tässä tavoite oli väsyä ja tavoite oli simuloida Kaltoaivin noin kilsa ja 80-140 tällä lenkillä, niin veikkaan, että ollaan kyllä aika lähellä. Oli nimittäin heti alusta asti niin tahmeeta ja väsynyttä tuo juokseminen. Kävin tän viikon maanantaina juoksee 34 kilsaa näitä samoja maastoja, joka oli tän kevään pisin juoksu. Ja nyt sitten tää huipennus 60. Tällä hetkellä on vielä ihan tyytyväinen siitä, että lähdin jatkamaan, enkä soittanut kyytiä Luostolle. Saa nähdä, että onko tossa kohta alkavassa 4 kilsan nousussa ihan yhtä tyytyväinen. Tää on tämmöstä. Mulla on ollut tässä koko viikon ajan nyt vähän ongelmia tyymisiä nesteiden kanssa lenkeille ja meinaa vetää mahaa sekaisin. Koittanut tehdä vähän stydinpää juomaa mukaan. Mulla on jotakin 2 vuotta vanhaa nostin jauhattanut, mä en edes tiedä, että mitä jauhetta se on. Se on semmosessa
etiketit tuossa laatikossa. Se alkaa olla nyt tosi loppu. Joo, enää kuin muutama skuupillinen jäljellä, mutta saattaa olla liian vahvaa sotkua aina olla mukana. Ja niin on tälläkin matkalla. Nyt vielä pistin puhdistamoon ellujauhetta sekaan yhden skuupillisen kaikkiin pulloihin. Mulla oli 5 pulloa yhteensä mukana ja sitten, tai 5 täyttä. Ja toi suodatinta käytinkin tossa jo aikaisemmin, koska aika akuutti semmonen vesijano oli, kun on paksua ällömakeita juomaa. Missähän täällä menee polku? Mä oon yhdesti ennen juossut täältä luostolta Pyhälle ja muistan kyllä, että ihan samanlainen ongelma oli kyllä polun löytämisessä tässä mäessä. Niin, sitä paksua ällömakeita juomaa, niin joo, kyllähän se menee jalkoihin, mutta ei mehukatinta voin kyllä janoa sammut. En muista mistä alkoi tämä juttu, mutta muistan sen, miksi päätin alkaa eväistä puhumaan, oli se, että ostin tämmöisiä dumlepatukoita lähikaupasta. Oli alennuksessa, sain semmosen äsken, oli yllättävän hyvä. Makeahan sekin on, mutta oli ihan mukava syötäkin tämmöistä suht kiinteitä. Koska mulla oli myös 2 vuotta vanhoja jolloksia pitkään, kyllä aika paljon, mutta ne loppu. Koska on aika teessä itsehenkinen ihminen, niin päätin sitten tehdä itse, koska eihän sit niin vaikeita voi olla. Mä oon tehnyt 2 satsia ja sanotaanko, että kyllähän niitä syö. Ja sitten kun kyllähän niistä tietää, että mitä ne sisältää, niin tavallaan niitä syö ihan hyvillä mielin. Mutta niiden koostumus on siis todella kauhea ja ne myös maistuu pahalta. Ja mulla on siis niitä mukana. Eli mulla on siis juomaa, mistä mä en tiedä mitä se on, joka on liian vahvaa. Ja sitten omaa tekemiä vauhtinameja, jotka on ällöttäviä ja maistuu pahalle. Niin toi Dumle oli ihan hyvä tuohon väliin. Lisäksi mulla on mukana voileipä, jonka mä ajattelin ehkä syödä tuolla Pyhälammen laavulla, kunhan mä sinne pääsen tästä, niin sinne ehkä 7 kilsaa matkaa. Suunnittelin syömäni sen tuolla luoston päälle, mutta se oli kylmä. Toinen asia, mitä mä tällä lenkillä suunnittelin, mikä olisi ollut siisti homma toteuttaa, ihan silleen sen kisasimulaation takia, olisi ollut se, että mä olisin saanut jonkun huollon tehtyä tonne luostolle puoleen väliin, mutta en jaksanut alkaa säätää, että olisin esim. Vienyt sinne auton etukäteen ja huoltanut. Mulla oli ehkä ihan hyvää huoltoa siinä, kun mä soitin kotiin tossa ennen puoliväliä ja pohdin taas, että pitäisikö lähteä, tai pitäisikö tilata kyyti hakemaan, kun tuntuu niin ikävältä. Mutta siinä kun sitten soittelee ja puhuu ja vähän kävelee, niin siinä älyää, että tässä on kaikki kumminkin loppupeleissä ihan hyvin. Että se on vaan mieli, joka tekee tepposet. Mä sain jotenkin ihan hulluna tsemppiä ja voimaa siitä, kun tuo jäljellä oleva matka kääntyi silleen, että se alkoi 2. Niin kuin tietää, että on yli puolen väliä helposti ja nyt on enää sitten yli 26 kilsaa, 25 jäljellä. Niin mä tiedän, että kaikki alle 30 kilsaa, niin nehän on lyhyitä matkoja, nehän on helppo juosta. Kun se 2 häviää siitä, niin sitten on 1 alkaa. Niin vitsi, sehän se vasta vähän onkin. Ja sitten kun menee enää 10 kilsaa, nyt on alle 10. No mä yleensä mietin. Sanotaanko, että olisin kyllä selvinnyt ilman tätäkin. Tässä pitäisi olla polku. Minne? Aika upea on kyllä maisema. Maisema ja valo. Se, että ainoa pilvetön yö koko viikkoon, niin sattu tähän, niin kyllä saa vaan hämmästellä. 42 kilsaa on nyt takana. Fiilis on aika hyvä. Tai niinku tietää, että loppu alkaa tavallaan häämöttää. Ja sain kun taas täydyttyä noita vesiä. Kevyt vesijano oli taas tässä. Söin yhden dumlepatukan lisää. Ja on taas tämmöstä kivikkotunkkausta tässä. Alle 10 kilsaa jäljellä. 52 kilsaa takana. Mennään näköjään aina kompastua alkuaan. Alkaa tässä vaikka kuinka nättiä ja hienoa on ja kivaahan tällä luonnossa olla, mutta alkaa tätä peti olla mielessä kyllä aika ajoin.
Vielä viimeinen pikku ylämäki tohon huoltotielle. Kokonaismatkaksi tulee semmonen 61 kilsaa. Aikaa meni semmonen 9 tuntia 15 minuuttia. Oli yllättävän paljon käveltävää pätkää. Että on vaikeita teknistä alustaa ja sitten tommoista mäkeä, niin siinähän sitä aikaa meni. Ja lopun peissi oli semmonen vakio. Ihan sama oliko ylä- vai alamäki vai tasainen, niin 8 ja 10. Yhteenvetona aivan mahtava lenkki. Tosi opettavainen. Hienoja maisemia. Hieno keli, hieno yö. Oikeastaan antoi kaikkea mitä pitikin siihen valmistautumiseen sitä Valdoajan sappua kohti. Siellä sitten vielä 100 kilsaa tähän lisää. Katsotaan, että hymyilyttääkö vielä silloin. Nähdään siellä sitten. Töitä.